niin, moikka YouTube, se on katastrofilainen katti täällä ja tota... Morjesta kaikille! Morjesta kaikille! Taas joulukarantelia vetämässä. Ja morjesta kaikille! Morjesta kaikille! Morjesta kaikille! Morjesta kaikille! Haloo? Haloo? Morjesta kaikille! No niin, katastrofilainen katti täällä taas ja tuolta meillä on täällä tämä joulukalenteri täällä ja 10. luukku sieltä. Ja tommonen noin. MITÄ?! Suklaapa tuli. Oi jumaa. Joo. Laita pauselle äkkiä. Okei, otta äkkiä. Perkeleen, saatanaan, vitun, saatana, paskaa perkele, paskaa puhelimessa, perser, leikä. Ihan nyt aloitan tässä katastrofilainen katti täällä ja me oltais tekemässä tämmöstä meidän joulukorttia oltais tekemässä. Tai siis itellä ei ole näkö jonka voi lähettää sitten äidille. Tärkeintä on, että saa jo sitten tehdä. Meidän pitäisi semmoinen pointti tästä avata tosiaan ja tänne pointti oltais niinku tässä semmoinen niinku meillä on niinku joulupukkeja niinku työpöytä täynnä ja oltais niinku joulukalenteri oltais aikomassa tehdä tässä tähän niinku meidän tällä videolla ja mulla on budjetti olisi niinku ideana, että tosiaan meidän pitää meidän pointti muistakaa, että täällä on pointti ladattuna teidän tietokoneella, se on tosi tärkeä. Vaikka se olisi muinasta, niin se olisi silti aika jos niinku jos haluatte tehdä oikein hyvään joulukalenteriin, että pointti on oikein tärkeä ohjelma. Tästä pointti saatiin auki tälleen näin. Käyttiin tää pointti. Täällä olisi me voitais tehdä sille, että me niinku vaihdetaan tätä taustan väri tämmöisessä punaiseksi. Tää on tämmönen oikein joulunen väri tälleen. Ja tälle oho, tosta on niinku punainen tausta tehdä tulee tähän kuvaan. Se on tosi joulunen. Ja siihen voi lähteä tekemään tätä meidän niinku joulukortti tätä niinku pohjaa tuohon tommon viiva tuohon tolleen. Tähän väliin. Tuo tollanen viiva tuohon noin ja nyt se on. Ja sitten tänne tehdään jouluviivat. Tähän niinku tulee oikein tällä joululle tunnin kuitenkin. Siinähän on joulupukki. Kopioja se siitä niin. Saadaan oikein joulunen tunnelma tähän. Kopioja joulupukki sinne meidän kalenteriin. Joulussa, koska joulupukki on siitä joulupukki on suuri sydän. Copy paste, Ctrl C plus Ctrl V, se joulupukki laitetaan. Se on mahtumaan tätä joulupukkia. Ihan varalta laitetaan kuvaa pikkasen kokonaisuuteen. Ottakaa hetki, mulla kestää hetki, mä en oikein osaa vielä tätä hommaa oikein hyvin. Siihen laitetaan hetkinen, mulla on teknisiä vaikeuksia. Mulla se tää joulupukki kuva täällä jossain työpäivällä. Noin. Siinä on meidän joulupukki kuva. No joo, aloitetaan alusta. Mut joo. Siinä on joulupukki. Siinä voidaan kopioida tuo niinku tuohon. Noin. Sitten niinku pienen tästä kuvaa tällä. Mahtuu varmasti joka ikisen koneelle. Pienennettä niinku meidän kanvasta samalla, että niinku mahtuu siihen sopivasti. Hyvä alusta. Punainen tausta, varmistetta, että se on niinku punainen tausta tässä meidän kuvassa. Venytettä meidän joulupukki siihen sopivasti, että se mahtuu tähän meidän kuvaan. Ja siihen laitetaan se meidän musta viiva. Se on, tuo musta viiva on tärkeä tässä kuvassa, se oikein niinku se lisää vähän meidän tärkeä, että meillä on tuo joulupukki tuossa toisella puolella ja mä nyt niinku tämmöstä vihreätä väriä laitetaan tähän tälle. Itseasiassa
tää niinku voi olla vähän niinku joulunen seppele vähän niinku nyt laitetaan se keltaista vielä tuohon niinku tolleen noin. Sit laitetaan pikkasen vähän isommalta jotta nää värit enemmän tämmöstä valkoimista. Nää on niinku erityisen tärkeä. Laitetaan valkoistakin tähän, se on vähän kuin lunta laitetaan tuohon. Nyt niinku tulee oikein niinku joulun mieleen tässä kun kahtoo, että mitä me tehdään tähän. Meidän kaverille ja perheelle. Oikein niinku kaikki joulun värit laitetaan sinne. Ja siihen voi ruveta kirjoittamaan sitten niinku tää kelle tää joulukortti on osoitettu. Tää hyvää joulua. Hyvää joulua siihen terveisiin. Joulupukki. Jolla me osoitetaan kalenteri 2023. Ja terveiset siihen. Tämä voi lähettää tosiaan kaikille teidän sukulaisille ja kaikille tuttaville ja kaikki hyvää hyvää joulua vaan kaikille ja kalenteri. Joulupukki kalenteri toivottaa joulua ja niinku lähetätte tän niinku äidille ja isälle mitä tulee keltainen kohtaus ja savupiippu ja sen merkki. Elikkä se postista pistää vielä vaikka eurolla on. Joulua päätyy, tulee. Tähän vielä lisää. Hyvää joulua. Joulutoivomuksia. Hyvää äidille ja hyvää joulua ja hyvää joulua ja muistakaa joulua etupuolelle kirjoittaa jotakin. Vielä toinen joulupukki, koska tietää että on useampia joulupukkia erilaisissa kulttuureissa. Tässä nyt tehdään jotain ja tämä on oikein hyvää joulua ja kohtaa jäädä muillakin kulttuureilla. Joulupukki. Siinä on meikä joulukalenteri. Muistakaa, tämä on vain esimerkki. Että menestyy ja ei ole välttämättä oikein joulunen fiilis tulla ja samalla tätä korttia. Toki saa tähän, mutta tää on vaan niinku omaamassa mielessä, mitä täällä joulukortina. Tää tarvittais meidän joulukuusi, mutta älä ei oikein budjetti riitä siihen, mutta tää vois lisätä semmonen joulukuusen tähän kuvaan. Nyt voi vittu mitä ei. Lähettäkää tää teidän tulostiin, mä tää kuvaa, että se varmasti tulostuu. Niin. Ja sitten se voi lähettää niin kaikille tuttaville, että hyvää joulua varmasti tulee. Ja tallennetaan tämä JPG-fotoni. Joulupukki. Käy varastamassa naapurilta. Onhan täällä aika JPG on paras formaatti tallentaa joulukalenteri ja joulukortti.jpg. Se on niinku se on millä teitä tallennetaan se oikein kunnolla ja tosiaan. Mennään takaisin työpöytään. Siinä on meidän joulukortti. Kiitos että kahtoitte tämä oli meidän joulukalenteri joulukorttitutoriaali ja nyt voidaan tulostaa. Voidaan tuosta laittaa tuon tulostimään ja muistakaa, että se varmasti tulostuu monta kertaa, että tämä tulosti tukkiutuu ja jos teillä on kotona tulossa, tulostuu monta kertaa, että voitte lähettää tämän jokaiselle sukulaiselle ja PDF-nä tellipaskalle. Eikä mulla ole saattana kameraa. Kiitos, että katsotte. Ja tää oli tämmönen joulukortti-tutoriali. Joo, tehän uusi käyntö tällä. Meikän tulostin sinne heitettyen korttitulostukseen, niin sitten on joulukortti PDF tiedoston niin se sitten lähtee tulostumaan varmasti tämän kaikki koneelle. Kaikki muuten menee teko dokumentteja sit se voi kaikki tulla kaikki joutuu tekoon täällä niinku niin jotain kysytään mutta me kaikki yhdistää me kaikki tulee yhteen tekoälyyn on tämmönen ja Bill Gates ja omana postimerkki ja tämmönen niinku lantaa vissin tulostumaan. Okei, joulukalenteri joulukortti. Noin, sinne se tulostuu. Joo, niin meillä on tää joulukortti.pdf, me voidaan tämä tämä on tää meidän joulukortti.
tosi katastrofaalinen katti täällä case opening ja tosiaan te tiedätte tosiaan miten homma menee. Avainta ostetaan ja oli avainta. Mä en malta odottaa mitä sieltä tulee. Tykätkää, tilatkaa ja subscribeatkaa ja kommentoikaa ja muistakaa jakaakaa teidän mummille ja... Jos löytyy viinarahan, niin sitä et ei voi lähettää muuta kuin postikse, ne jotka tietää. Kiitoksia. Ne jotka tietää.